Kiitoksia ja huomenta puolestani. Mä oon siis Johanna Lammitaskola, oon täällä Lapset, nuoret, perheet -yksikön päällikkönä. Kerron ihan lyhyesti taustaa vielä tälle pienten lasten tiedonkerulle, ennen kuin mennään sitten varsinaisesti ihan konkreettisiin asioihin. Eli tosiaan, niin kuin Tuire jo tuossa mainitsi, se on osa LAPE-kärkihanketta ja se on myös osa THL:n tulevaa säännöllistä tiedonkeruuta sitten jatkossa. Mutta me ollaan pidemmän aikaa jo erilaiset tahot on selvittäneet tätä tietopohja-asiaa ja tässä kohtaa on ollut aika iso aukko tietopohjassa. Meillä ei ole oikeastaan sellaista tietoa pienistä lapsista, jota kerättäisiin kansallisesti koko Suomen alueella säännöllisesti, että saataisiin aikasarjaa ja voitaisiin vaikkapa eri alueita verrata ja niin edespäin. Meillä on ollut pisteittäisiä erilaisia tutkimuksia. Tietoa on kyllä kerätty ja on tutkittu, mutta se ei ole tällaista säännöllistä, että se samalla kyselyllä kerättäisiin ne kaikista keskeisimmät tiedot kansallisella tasolla. Ja THL:ssä on aikaisemmin jo monenlaista tiedonkeruuta, tietenkin kouluterveyskysely ehkä pitkäaikaisimpana lasten tiedonkeruuna. Siinäkin aikaisemmin on nuorimmat ikäryhmät ollut 8-9-luokkalaisia, eli semmoisia 15-ikäisiä nuoria. Eli sekään ei ole ollut ihan pienten lasten, pieniin lapsiin ulottuva tiedonkeruu. Nyt tänä vuonnahan kouluterveyskysely laajeni 4-5-luokkalaisiin, että meillä on nyt alakoululaisista sitten jatkossa kertyy tietoa. Ja alakoululaiset vielä osaavat itse vastata, mutta tietysti ne alle kouluikäiset lapsethan eivät sitten itse vastaa kyselyihin, eli heidän vanhempansa on tärkeässä asemassa sitten antamaan sitä tietoa näistä lapsista. Ja tietenkin sitten ammattilaiset, jotka kohtaa näitä perheitä ja näitä lapsia. Me on tehty myös tällainen lapsiperheiden hyvinvointi- ja palvelut-kysely 2 kierrosta, joka on siis alle 18-vuotiaiden lasten vanhemmille suunnattu kysely. Ja siitä on saatu paljon myös hyvää tietoa, mutta siitä on vain 2 kierrosta olemassa. Samoin sitten lasten ja nuorten terveysseurantahanke LATE, oikeastaan 1 tiedonkeruu, joka tehtiin nimenomaan neuvoloiden kautta ja neuvoloiden hyvällä tuella ja avulla. Enemmän sitten sitä lasten terveystietoa saatiin silloin. Ja nyt sitten viime vuonna on toteutettu 4-vuotiaista lapsista tämmöinen pilotti, josta kohta kuulette vähän tarkemmin lisää. Siinä Suomen Akatemian rahoittama Child Care-hanke 5 kunnassa keräsi tietoa. Myöskin neuvolat oli tässä tärkeä yhteistyökumppani näissä kunnissa. Ja THL:ssä on paljon niin kuin pohdittu viime vuosina sitä, että minkälaista tietoa me väestöltä voidaan erilaisilla kyselyillä kerätä niin, että siellä ei olisi turhaa päällekkäisyyttä, mutta että siellä ei olisi myöskään tietoaukkoja ja että se ajoittuisi jollain lailla järkevästi, että saataisiin riittävän usein, mutta ei tietenkään useastikaan näitä kyselyitä pystytä tekemään niin kuin joka vuosi kaikista mahdollisista väestöryhmistä. Eli täällä on laadittu tällainen väestötutkimuksen tiekartta, eli suunnitelma siitä, että minä vuosina kohdennetaan voimavaroja mihinkin väestökyselyyn, joka kohdistuu välillä lapsiin ja välillä aikuisiin. Ja sitten myöskin niin, että siellä on tällaisia puhtaasti niin kuin kyselyllä tehtäviä tiedonkeruita ja sitten semmoisia, joihin kuuluu myös erilaisia terveystarkastuksia sekä aikuisille että lapsille. Ja sen mukaisesti tässä nyt mekin olemme sitten etenemässä kohti näitä pienten lasten tiedonkeruita tässä väestötutkimuspuolella. THL:llä tulee olemaan myös niin kuin tosi iso rooli sitten tässä uudessa sote-maailmassa sen
tiedon keruussa ja sitten jalostamisessa päätöksentekijöiden käyttöön maakunnissa erityisesti ja myös kansallisesti. Ja kaikki se työ, mitä me tehdään täällä lasten tietopohjan kanssa, mietitään, mitä me kysytään, millä tavalla, mitä me saadaan sieltä sitten ulos, miten me jalostetaan sitä päätöksenteon käyttöön, niin se on tärkeä osa myös tätä jatkossa tätä sote-tietopohjaa. Muutama sana vielä tästä lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma, eli LAPE-kärkihankkeesta. Siellä tosiaankin yksi osahanke käsittelee nyt näitä, tätä tietopohjaa. Eli kiitos LAPE-kärkihankkeelle. Meillä on mahdollisuus ylipäänsä nyt kehittää tätä, myös tätä pienten lasten, siis kehittää niitä välineitä, kehittää niitä kyselylomakkeita ja niitä prosesseja, millä, miten se tieto saadaan kerättyä ja myöskin miten se saadaan jatkossa raportoitua. Tuossa näette sitten vähän niitä muita osioita myös, mitä, siihen, mitä LAPE-kärkihankkeen puitteissa tässä on meneillään. Ja tietenkin me nyt yritetään sitten järkevästi sovittaa nämä yhteen sillä tavalla, että niissä tiedonkeruissa pienille lapsille ja kouluterveyskyselyssä alakoululaisille, yläkoululaisille ja vielä toisen asteen opiskelijoillekin, niin ja sitten näiden nuorempien lasten vanhemmille. Että esitetään niin kuin samoja kysymyksiä. Mietitään sitten, että ne kaikki menee hyvin koordinoidusti ja linjassa nämä eri kyselyt sillä tavalla, että sitten voidaan myös verrata, että miten nyt nämä vauvojen vanhemmat vastaa tiettyihin kysymyksiin ja miten vaikka alakoululaisten vanhemmat kokee sen asian. Totta kai kun ne on eri ikäisiä ne lapset, niin siellä täytyy olla myös hyvin spesifejä juuri sille ikäryhmälle kohdennettuja kysymyksiä. Vauvojen kohdalla esimerkiksi imetys on varmasti semmoinen, että sitähän ei kysytä sitten enää alakoululaisten osalta. Mutta siellä on paljon yhteisiä kysymyksiä, jotka on nyt mietitty sitten tarkkaan, että mitkä on ne relevanteimmat, tärkeimmät kysymykset. Ja sehän ei ole ihan helppo työ, koska nämä täytyisi pitää mahdollisimman lyhyinä, että se olisi vastaajalle mukava vastata, että se ei kestä tuntikausia, vaikka meillä olisikin niin paljon kaikkia kysymyksiä, mitä me haluttaisiin heille esittää. Ja sähköinen raportointi itse asiassa ensi viikolla kouluterveyskyselyn osalta avautuu. Nyt on paljon enemmän sit jatkossa oikeastaan kenen tahansa, mutta tietenkin erityisesti sitten niiden päättäjien ja päätöksiä valmistelevien tahojen käytössä kunnissa ja maakunnissa ja kansallisesti. He saavat sieltä itse rakennettua sellaisia tietopaketteja sen sähköisen raportointijärjestelmän avulla, mitä he tarvitsevat. Ja jatkossa sitten nämä pienten lastenkin tiedot, kun lähtee meille kertymään, niin ne sitten myöskin sinne raportointijärjestelmään saadaan mukaan. Eli tällaisia kokonaisuuksia tässä on taustalla. Mutta mennään nyt tarkemmin sitten siihen, että mikä on tämä vauvojen 3-4-kuisten lasten pilottitutkimus. Ja Niina tulee tänne seuraavaksi, ole hyvä.